Rauhan tervehdys teille kaikille. Minä kun olen nykyisin semmoinen hyppyheikki, suomeksi sanottuna ja aina on hoppu joka suuntaan, niin Jumala on pitänyt jotakin ihmeellistä mulle nykyisin tehdä ja hän on päättänyt koputella mua yöllä, kun ei päivällä taho saamaan kiinni. Ja nyt viime yönä hän sitten koputteli mua jotenkin ihmeellisesti. Ja hän käski, pyyti, että jos lukisin ihan vain yhteen jakeen Johanneksen evankeliumista 15. luku ja 5. jae. Minä olen viinipuu, te olette oksat. Se, joka pysyy minussa ja jossa minä pysyn, kantaa paljon hedelmää, sillä ilman minua te ette voi tehdä mitään. Kyllä on pelottavan totta. Ja niinpä me nyt yhdessä rukoilemme tämän asian puolesta. Koska totta se on, me ollaan kuin tyhjiä kattiloita ilman Kristusta. Että hänen täytyisi meissä saada enemmän muotoa. Ja hän aloittakoon sen minusta. Rukoillaan. Kiitos rakas taivaan Isä. Tästä sanastasi. Kiitos, että olet täällä meidän kanssa nyt tänä iltana, pyhän henkesi kautta. Ja kiitos Herra, että sinä saat pestä meidät todella puhtaaksi Jeesuksen Kristuksen verilähteessä. Ja kiitos Herra, että sinulla on hyvät ajatukset meitä kaikkia kohtaan ja sä todella haluat meitä käyttää. Koska Herra, sinulla ei ole muita jalkoja eikä käsiä. Kiitos Herra, että minä annan sinulle luvan. Minä rukoilen sinua, Herra, ole meidän kanssamme ja käytä meitä tänään. Ja siunaa julistaja, joka tänään tuo sanaa sinun sydämeltäsi. Aamen. Taivaallinen Isä. Että sinä vastaat tähänkin rukouspyyntöön, mikä tässä on kirjoitettu. Mutta myös vastaat kaikkiin niihin rukouspyyntöihin, mitä täällä kuulijoiden sydämessä on. Herra, sinä tiedät. Siellä on paljon rukouksia omaisten puolesta. Esirukouksia, joita on vuosia rukoiltu. Herra, nyt on aika, tuo ennalle asettamisen aika. Herra, sinä tulet pian. Ja sinä olet luvannut vastata niihin jo täällä maan päällä. Kiitos Isä, että vastaukset alkavat tulla. Herra, on myöskin monenlaista ruumisairautta ja kipua ja kaikenlaista kolotusta. Herra, kiitos, että sä kosketat jokaista täällä olevaa, että kukaan ei tyhjänä lähtisi pois. Kiitos, että nämä on sun työpöydällesi asetettu. Ja Herra, sulla on tapa nopeasti toimia. Kiitos Jeesus. Kiitos tästä kaikesta. Jeesuksen nimessä. Aamen. Tässä ja esimerkkinä kerron, että kuinka Jumala todella lukee ajatuksia ja tietää, niin kuin meidän, mitä me nyt tässä kipuilemme, vaikka mä aina ajattelen, että kun tässä kukaan tiedä mitä ja kukaan mitä mä nyt sitä ajattelen, niin mä olin Hongkongissa ja mitä minä sitten tulin omia sääntöjen rikkoneeksi ja päätin kokeilla, että syödään nyt sit, missä on oikein paljon siviä ja valkosipulia ja mä tykkään näistä mausteista ja mä olen vähän omituisen tuntuista ruokaa kyllä, mutta mä ajattelin, että no kun on kerran maksettu, niin syödään. Eikö mitään, siinä oli kyllä jotakin ja mä en ole siis mitenkään allerginen näille mausteille, mutta hirveä vatsakipu tuli ja päänsärky ja mä olin todella kipeä. Pari päivää makasin sängyssä ja voihkin ja tein mielestäni kuolemaa ja olin tänne Suomeen matkalla. Ja tunsin itse niin kuin tyhjäkin tyhjemmäksi, että aina kun on vähän kenkkumainen olemaan harvoin niin kuin sairastunut, mutta nyt tuli tämmöinen, että ihan omaa tyhmyyttäni tein tämmöisen homman ja valkosipulit ja kaikki silipippurit pyörivät sitten tuolla vatsassa ja ajattelin sitten, mitä mä siellä Suomessa teen? Miksi mä sinne menen? Siellähän käy kaikkia noita ulkolaisia hienoja kuuluisia julistajia kuin Vilkkilässä kissoja. Mitä mä siellä teen? Ja tämmöisiä niin kuin
masentavia ajatuksia tuli sitten mieleen. Ja sitten tuli vielä, mä oon ihan tyhjää, niin tyhjempi. No varmasti oli kyllä tyhjä. Ihan kehollisestikin. Että mulla ei ole mitään virkaa täällä. Ja sitten tuntui, että sielu vielä oikein niin iski näin. Joo, kyllä se näin on. Käänny takaisin vaan. No en mä voi kääntyä, kun on tota... Tämä ohjelmakin on jo, niin kuin, mä pidän kyllä sanani, mutta ihan turhaan mä sinne tulen ja bla bla bla. Ja miten tyhjästä voi mitenkään tyhjästä. Ja jotenkin mä sen sitten, se 10 tunnin lentomatka kesti. Mä aloin kyllä jo vähän piristymään, ettei tämä nyt ehkä niin hirveitä olekaan. No mä asun Helsingissä sitten tämmöisen vanhan Jumalan naisen luona, näkyjen näkijän, aivan ihana ihminen. Onhan nyt sitten 85 hänestä leidien ikärakennetta oikein enää tiedä, niin tervehdittiin siinä ja laitoin kestokymyyn sitten päälle, että joo, kaikki hyvin ja silleen. Enkä tietenkään puhunut mitään, että mitä multa tuntui. Hän oli niin iloinen, kun taas tulin. Ja, sitten yöllä tuli taas tämmöinen kauhea morkkis, että joo, joo, tässä sitä nyt sitten taas ollaan. Ja kylmät ilmatkin sitten iskivät. Ja mitä nyt siinä sitten oli, ja voivottelin itsekseni. Ja harvoin mulle tulee tämmöistä, kun mä oon vähän semmoinen, että multa puuttuu joku nappula täältä näin, joka olisi semmoinen niin kuin masennusnappula. Eräs henkilö sanoi mulle, että sehän on ihan normaali. Ja ilmeisesti mä en ole. Niin, no kun mulla oli aikaerot sitten, Australiassa on päivä, kun teillä on yö ja päinvastoin, ja Hongkongissa oli vielä eri aika, ja ne aikaerot pyörii, että mä en saanut oikein nukuttua, ja mä vaan odotin, että koska se pimeä tulee. Mä oon tajunnut näissä aikaerosotkuissa, niin tänä pimeätä tulee. Ja pyörin siellä ja kello oli sitten jotain 4 aamuyöstä ja mä ajattelin, että no mitä mä tässä pyörin, että se vanhuskin tuossa nukkuu, niin mä menen keittiöön ja keitä vaikka teetä ihan hiljaa tuossa. Ja turhaan tässä nyt on yrittää nukkua, kun ei kerran nukuta. Sehän oli siis meidän päivä. Menin keittiöön, niin pelästyin, kun siellä nojaa tuli se istutaan vanhus. Hyvin iloisen näköisenä, mä ajattelin, mitä. Ja mä sanoin, anteeksi, että herätinkö mä sut jotenkin, kun vanhat ihmiset joskus nukkuu sillä herkästi, että ei ollut kyllä tarkoitus, että sä et ole varmaan tottunut, että mä oon niinku täällä. Ei kun minä odotin, koska sinä herään. Mä... Aha. Tää kello 4. Oletko sinä olet saanut uutta? Joo, ei enää, mutta nyt varmaan enää tämän jälkeen nuku, niin kyllähän sä voisit mennä nukuun. En voi, en voi. Olen odottanut sinua, kun herra näytti ilmestyksen. Ai jaa. Ei tää sit niinku aamuun odottaa. No ei voi, kun minä unohdan sen muuten. Ja se oli sinulle. Minulle? Sitten tuli vähän semmonen niinku morkkisolo, niin kun sanotaan, että tuleekohan nuhteita. Niin sitten hän sanoi, että no nyt minä sen sinulle kerron, kun minä vielä muistan. Ja minä koko ajan toivon, että voiko sinä heräisin, kun minä voin aamulla unohtaa sen. Ja sitten hän sanoi, että ja kuule Herra sanoo sinulle tällä tavalla. Katsas, kun olet sanonut, että olet tyhjä, niin tyhjähän voi täyttää. Mutta jos olisit täysin, eihän minä mitään sinne voisi laittaa. Aha. Ja Herra sanoo sulle, että sinä olet kuninkaan tytär. Olet arvollinen ja sun tehtävä on täällä. Et kai vaan ole ajatellut tällaista. Kummasti muuten piristy. Ja mä ajattelin, että no taas tuli vähän niin kuin ajateltu, että Herra mukaan ei tiedä, että nämä on mun omia mutinoita. No sit kun mä lähdin tälle keikalle, niin kuin sanotaan, että missä on tämä Turku ja uusi kaupunki, ja tämä Pori, niin jälleen mä heräsin siinä aamuyöstä ja ei taas tullut unta, että ei tämä rytmi ole vielä mennyt niin kuin silleen kuin pitää. Niin ajattelin taas sitä samaa, että menen tuonne keittämään teitä, niin taas se rouva istui siellä. Ja mä sanoin, ai jaa, etkö säkä saa uutta? No en. Ja että minä ajattelin, että kohta se Anne herää. 4 aikaa taas. Mä ajattelin, joo, ootko sä taas sitten mukaan näkyjänä? No olen. Ahaa. No nyt en ole kyllä ajatellut kyllä mitään pahaa. No ei muuta kuule, tämä on Suomen kansalle. Ai jaa. Ja kuule, Herra sanoi, että sinun pitää tuoda se siellä seurakunnissa. Et katso sitten, missä se annat. Että se oli kuin valonauha. Minä istuin tuossa sängyssä, kun ei uni tullut, niin valonauha meni minun silmieni editse. Ja onneksi minulla oli semmoinen A3-kirjakuori tuossa pöydän vieressä ja oli kynä, niin minä aloin kirjoittamaan.
Mutta en tiedä, sainko minä kaikkea siihen, niin mä sitten vielä lohkasin, että no, sun pitää seuraavan kerran pyytää vähän hitaampi kirjoihin enkelin, tuota, ehdit kaiken kirjoittamaan. Mutta kun hän luki sitä, niin mulla meni oikein semmoinen voiteluaalto mun koko kehoni läpi. Sillä kyllä mä tiedän, mikä tulee Herrasta ja mikä ei. Kun ensin mä vaan ajattelin, että hän on semmoinen innostunut ja silleen. Niin mä kirjoitin sen tämmöiselle pienille lapulle ja jos ette tykkää paha, niin mä lukisin sen. Eikö joo? Helpompi puhua, kun on tää tässä, niin mä etin sen täältä. Jonnekin mä laitoin sen Raamatun väliin. Siis tämä on nyt meille kaikille. Ja niin kuin hän sanoi, että se on vakava asia, mitä hän näki. Ja samalla se on iloinen asia. Että se on nyt tähän aikaan ja Suomelle. Ja siinä luki, valmistu morsian, valmistu. Herkistä korvasi, että kuulet hääkellon soiton, sillä se kaikuu jo. Suuret riemukkaat juhlat alkavat. Oi morsian, valmistu suureen juhlaan. Taivaallista juhlan makua annetaan, että morsian valmistuu suureen juhlaan. Katso, nyt annetaan esimakua juhlaan. Tässä airut kulkee jo kuninkaan käskystä. Iloitse tytär Sionin, pukeudu juhlapukuun. Pian kruunataan sinutkin hyvyydellään. Tähän ja puetaan juhlakansa, koko Herran kansa. Sen tähden käy edellä ja ilmoita valmistumista Herran kanssa. Ole rohkea ja tuo täysi voitelu kansalle, kaikille matkaajille. Sinäkin kuulut tähän juhla-airueeseen. Totisesti Herra on hyvä. Näin valmistetaan koko juhlakansa, sillä totisesti hän myös kiitoksen ansaitsee. Eikö Herran kansa jo kiitä? Mä ainakin tunsin sydämessä, että tää on Herran kutsu. Me eletään viimeisiä aikoja. Ja kohta morsian temmataan. Että tää on todella niinku vakava. Se on samalla iloinen sanoma, mutta vakava, että meidän täytyy valmistaa meidän juhla-asuun. Sillä hääkellon ääni kuuluu jo. Mä tulin niin valtava iloiseksi, että ei kyllä uni tullut silmään enää tämän jälkeen. Ja sen takia mä halusin teille tämän jakaa. Eli ja sitten myöskin mä halusin jakaa tämmöisen, niin kuin mikä mun on pyörinyt koko ajan. Mä en ole ehkä mikään tavallinen saarnaaja, en mä tiedä mitään saarnan kohotuksista ja alkusanoista ja muista, mä koskaan niitä opetellut, vaan täällä pulkutan sitä, mitä niin kuin mieleen tulee. Mutta tää nyt ehkä on kaikille Herran kansalle ja joko sitten Suomi, mutta mä koen myöskin niin kuin Suomelle. Tämä, mitä nyt mun mieleeni tuli, että niin kuin Jeremian sanassa sanotaan, niin Jeremiahan oli semmoinen profeetta, joka vähän jyrisi Israelin kansalle. Niin kuin Herra aina herättää näitä tällaisia profeettoja, jotka ravistelee kansaa, että he tekisivät parannuksia. Nyt nimenomaan meidän täytyy tehdä parannus, koska morsiamen ylösotto, minä vielä uskon tähän ylösottoon, mä oon sitä vanhaa kansaa. Uskot sinä sitten tai et, mutta minä uskon. Jää sinä sitten tänne lillumaan, jos haluat, mutta minä en halua jäädä. Niin Jeremiassa sanotaan, että kansaa johdetaan harhaan heidän johtajiensa kautta. Että toisinaan ihmiset pidetään liikkeessä tai jonkunlaisessa niin kuin kiinnostuksen siteissä siirtämällä heitä toisesta projektista toiseen. Mutta he eivät siirrä laumaansa Jumalan tarkoittamaan todelliseen lepoon. On ainakin meillä Australiassa niin tehdään hirveästi ohjelmaa seurakunnissa. On hengellisiä painiesityksiä, en muuten tiedä miten hengellisesti voi painia, mutta ilmeisesti voi. Ja hengellisiä muotinäytöksiä ja kaikenlaista tämmöistä krääsää. Millä sitten sanotaan, että houkutellaan näitä uskosta osattomia sinne sitten seurakuntaan ja niin päin pois. Mutta jääkö ne sitten sinne, jos ohjelma loppuu? Minä uskon, että sellainen herätys tulee, jossa näitä sieluja tulee seurakuntaan. Että he niin kuin todella haluaa pelastua.
Mä täältä Suomesta muistan vielä Niilon Ylivainion herätyksen. Mä oon niitä Niilon alkuaikojen satua. Minä en tiennyt mitään hengellisistä asioista, eikä mä olisi kiinnostanut hengelliset asiat. Vanhan testamentin mä kyllä tiesin ja mä ajattelin, että se on sitten okei, mutta tämä uusi testamentti on tämmöinen hämärä herä, mikä liian ihmisen keksintöjä sille lisätty vaan siihen. Eikä ne mua silloin kiinnostaneet niin. Mutta kun tästä herätyksestä puhui koko Suomen kansa, kaikkialla. En mä tuomitse yhtään, että Niilo piti palstaa jossakin, mitä niitä lehtiä silloin oli, Hymylehdessä tai mitä niitä oli. Mutta kansa luki niitä. Hän lähestyi normaalia kansaa, sitä kansaa, jota ei saa kirkkoon sisälle. Ja muistan vielä, kuinka pussi lasteittain uskosta osattomia tuli kokoukseen. Tämä on minusta herätys. Joku sanoi mulle tai Facebookista, kun mä luin, että Suomessa on herätys. Mä ajattelin, no kyllä se on aika hiljainen herätys kyllä, kun minä en ole kyllä kuullut vielä mitään, mutta enhän minä tietysti Suomessa asun, että ehkä täällä sitten pyyhkii hyvin. Ja vaan siellä tuolla lentokentälle tuli ja nyt olen kieltänyt, en mä kyllä vielä herätystä olen nähnyt. Mutta ehkä mulla on vähän eri kriteerit tälle herätykselle kuin monille muille. Niin tämmöistä herätystä minä kaipaan, niin kuin Walesissa oli aikoinaan, niin kuin täällä Suomessa on ollut monia herätyksiä. Että uskosta osatot kiinnostuvat tulemaan ja heräävät, että se sana sattuu heidän sydämensä ja tulee synnin tunto. Että ei vaan, että me nyt tullaan tänne jotenkin harrastamaan. Ja sitten lähdetään samanlaisena pois. Ja uskovat tekee sitä, mitä sattuu. Me ollaan kuitenkin se elävä evankeliumi kaikille noille ulkopuolella oleville, eikö niin? Ja kun ihminen tulee tänne sisään, joka ei Kristusta tunne, niin hän niin pyhä henki ottaa heti kiinni. Ja johdattaa alttarille. Tällaista herätystä mä kaipaan. Ja se todella johdattaa sitten ihmisen sellaisen lepoon, että hän ymmärtää, että jotain hänen sydämessään on muuttunut. Ja mikä se todellinen lepopaikka sitten on? Se on Jeesus Kristus itse. Ja sieluvihollisen päästrategia on väsyttää uskovat. Ja mä uskon, että uskovat on juuri tässä väsyneessä tilassa. Ovat väsyneet niin kuin kaikki. Herätyksestä on puhuttu, se tulee ja tulee ja ei tule ja ei tule ja lopulta ollaan niin väsyneitä, ettei enää jaksa innostua mistä eikä jaksa uskoa enää mihinkään. Seurakunta nukkuu. Ja silloinhan se on ollut sieluvihollisen täydellinen tarkoitus. Eli tämä on kaikkein tehokkain tapa, jonka saatana osaa. No hedelmät toisella puolella elämän puuta voivat olla yhtä kuolettavia kuin kielletty hedelmä. Ja vaikka ne tulee samasta puusta. Eli se tarkoittaa hyvät työt, joita Jumala ei ole aloittanut. Nekin väsyttävät. Ja voivat olla oikeastaan semmoisia pahoja ansoja meille. Eli kun ne näkyvät, jotka tiedämme, johtavat alaspäin. Eli meidän maalimme on olla osallisena siihen, mikä on elämää antavaa. Eikä mitään niin kuin kuolleita tekoja. Ainoa tie, mikä meille antaa elämää, on Jeesuksen Kristuksen totuuden tunteminen. Ja se tekee meidät vapaiksi. Eli jos teemme vain hyvältä näyttäviä töitä ja tekoja, jotka pullistaa vaan meidän omaa ekoamme, niin kuin muiden silmissä ja ehkäpä omissa silmissämme, niin mitään hyötyä siitä todellisuudessa on, ei yhtään mitään. Taivas näkökulmasta siitä ei ole mitään hyötyä. Ja meilläkin on näitä megaseurakuntia, ihan niin kuin Amerikassakin, ja mä en nyt tiedä, onko täällä Suomessa mikä seurakuntia tai ei, mutta mä viihdyn niissä. Siellä saattaa olla 30 000 ihmistäkin. Paikalla. Lauletaan ihan hyviä mukavia lauluja, mutta siellä ei ole sisällä mitään. Mä lähden aina tyhjänä pois. Mä en ole saanut yhtään mitään. Se on vaan semmoista hypitää vähän niin Mä osaan ulkoa jo kaikki ne. Ensin on 3 rock'n'roll hyppylaulua ja niillä väsytetään sitten niin kuin ihmisten jaksaa istua paikalla. Ja sitten tulee 2 hidasta laulua ja just kun pyhä henki alkaa laskeutua, niin peng, loppu. Sitten joku nuorisobändi siellä, värivalot vaihtuu ja menee ja mä tunnen, että mä oon jo sen diskossa. Mulla on ollut se disko oikein, kun mä tulen tuolta maailmasta, niin en mä halua sinne enää.
Mä tulin etsimään sieltä sitä totuutta. Mä tulin etsimään sitä, että kerran viikossa edes saisi levätä. Että saisi jotakin, sillä ei me eletä ilman hengen ruokaa. Se on se, mikä kantaa meitä sen viikon eteenpäin. Ja niin kuin se vahva Jumalan sana. Eli touhutaan ja touhutaan hirveästi, vaan touhuamisen vuoksi. Ja että se vaikuttaa hirveän kiireiseltä ja tekevältä. Mutta itse asiassa se on semmoista elävästä Jumalasta erolla olemisesta. Se liika touhuaminen. No kuinka sitten me erotetaan se hyvä työ, joka lähtee Jumalasta, ja se työ, joka ei lähde Jumalasta. Eli siis niistä töistä, jotka vaan motivoituja niin ihmisistä. Niin yksinkertaisesti seuraamalla Herraa. Eikä tämä vaikuta liian yksinkertaiselta. Mutta kuitenkin se on syvällinen totuus. Ei ole muuta tietä. Seuraa Herraa. Älä seuraa sitä laumaa, joka voi johtaa tuonne helvettiin. Et mä oon joskus joutunut menemään ihan niin kuin vastavirtaan. Jos mä oon joskus tuntenut, että tämä on niin kuin pyhästä hengestä ja kukaan muu ei. Niin mä vaan menen. Mä oon sen verran suomalainen vielä, että mä vaan sitkeästi menen sinne päin. Ja joskus mä oon ihan yksin. Mutta se on kuitenkin osoittautunut, että se on se Herran tie. Mä haluan mennä valtavirran mukana vaan sen takia, että kun kaikki muutkin menee. Tai kuuntelemaan jotakin vaan siksi, että kaikki muutkin menee. Vaan mä haluan saada niin kuin sieluuni jotakin. Ehkä Herra pitää mut tämmöisessä, mitä mä nyt sanoisin, niin kuin totuuden tuntemisessa. Kun siellä slummeissa valta, niin siellä ei pölpön pölpöä puhuta. Joudut hyvin nopeasti kiinni. Se on merkillistä, kuinka nämä ihmiset lukee ihmisiä. Ne tietää heti, kuka on aito ja kuka ei ole. Se on niiden henkiin jäämisen edellytys. Et niillä ei ole mitään silmälappuja. Et jos ei osaa erottaa, että mikä on aito, niin ne on kuoleman omia. Ja sitten kun on tuolla alhaalla, niin huomaa, siis sen alemmaksi ei voi enää mennä, että se on kuitenkin sitä, että Jumala rakastaa kaikkia näitä, jotka ei mitään ole. Ja kun ne nousee sieltä sitten, niin siinä on jotain aitoutta. Ja moni kysyy, että minkä takia siellä parantuu niin hirveästi ihmisiä. Ja esimerkiksi täällä näissä alkuperäisheimoissa. Kun niille sanoo, että Jeesus Kristus on Herra ja se on parannettu. Ping! No on parantunut heti. Ja miettikin, että mä en edes uskonut vielä itse tähän näin. Mut sana on niille just niin kuin se on. Mut sit kun täällä sanotaan, että no joo, sä oot parantunut, Jeesus Kristus on Herra, niin en mä tiedä. Tästä kyllä kulottaa vielä. Näin, täällä mitään tapahtuu. Niin kun leidi tuli tästä nyt jo vuosia, esi 10 vuotta, niin mun eteeni ja sanoi, että mitä siellä vaikka mitä sairauksia. Mä nyt tulin tänne, että jos sä sit voisit mulle jotakin tuota tehdä, että Katrin Kuulmakin yritti, mutta ei se mitään saanut aikaa. Ja mä olin Perry Hillinkin luona ja Reinhard Bonken ja Steve Hillin ja pitkä lista niitä tuli. En mä usko, että säkään mulle mitään pystyt tekemään, mutta mä nyt tulin kuitenkin. Mä olin kyllä aika masentunut siinä vaiheessa. Mun oli pakko sanoa, mulla on joskus nämä löysät huulet, mä sanoin, mä kyllä uskon, että mäkään pysty mitään tekemään. Se on ainoastaan Jumala. Jos et sä usko siihen, niin mä en pysty tekemään mitään. Ja sit se loukkaantui ja kääntyi kannoilla semmonen vanhempi ihminen, että arvasinhan mä sen. Me ollaan vähän erikoisia, mä uskon. Ja kuitenkin Jumala on sanonut, että minä olen. Kun mä tulin uskoon, niin mä ihmettelin, mitä se minä olen on. Miksi Jumala sanoi siellä toisessa Mooseksen kirjassa, kun Mooses kysyi, että mikä sun nimes on? Minä olen. Minä olen se, mikä minä olen. Se on omituinen nimi. Meillä kaikilla on nimi. Mä oon Anna-Teresa Miettinen. Kaikki tunnistaa mut siitä. Te olette teidän oma nimeni. Mikä se semmoinen minä olen on? Pitäisikö nyt semmoisen uskoa? No varmaan se Mooseskin ihmetteli. Mutta hebrean kieli on niin merkillinen, että jokainen kirjain ja jokainen sana merkitsee jotakin. Jokaisessa kirjaimessa on juuri kirjaimet. Ja vasta paljon myöhemmin mä tajusin, että ai niin, tässähän se salaisuus on. Kun sä lähdet purkamaan sitä yksinkertaista minä olen sanaa, niin se todella käsittää kaikki. Se käsittää sen, että minä olen pelastaja, minä olen totuus, minä olen lunastaja, minä olen parantaja
Ja se on pitkä luettelo. Hän on kaikki. Siinä minä olen kahdessa pienessä suomenkielisessä lauseessa. Se sisältää kaiken. No ei ihme, jos Herra sanoo, vaikka suomenkielisesti joudutaan sanoa niin pitkälti, että minä olen kaikkea sitä, mitä minä olen. Ei Jumala tarvinnut enää mitään muuta esittää. Niin miksi hän ei ole uskota sitä? Hän on kaikki. Aivan samalla tavalla kuin vanhuskas. Ja tämä aina nuoren uskovana on vanhuskas, vaan se on körttiläistä kuin hurskas. Ei vaan vanhuskas tarkoittaa, että sä oot jo parannettu. Kaikki on siinä. Kun sä oot vanhuskas, kun sä oot pelastettu, kaikki on siinä. Mutta nämä tulee vasta, kun sä kävelet uskon asioissa pitempään, niin se jotenkin niin kuin kirkastuu sulle. Mulla kirkastui tämä vanhuskaus sana vasta 3 vuotta sitten. Juuri tämän Japanin lähetin kautta. Mun piti puhua ja hän puhui ja mä ajattelin, että hyvänä, tuo opettaa minua. Että mä itse asiassa olin oppimassa. Ja hän sanoi, että minä olen saanut Herralta, mitä vanhuskaus on. Ja mä olin ihan niin kuin suu auki, että tähän asti mun täytyy elää. Ja nyt mä vastasin käsitän. Ja mullahan on kaikki jo. Mä olen vähän hidas sytytteeni osin asiassa. Ehkä te olette käsittäneet sen paljon aikaisemmin. Mutta hän osasi sen selittää niin yksinkertaisesti, että nämä alkuperäiset ihmisetkin ymmärsivät. Ja mä sanoin, kuule kiitos veli, että minähän, tämä oli oikeastaan mulle tämä raamattotunti. Ja mä sanoin, että no joku päivä niin sun täytyy tulla tänne näin. Hän on Suomen siirtolaisia kyllä tullut lapsena sinne. Mä sanoin, että joku päivä niin mä kyselin tämän seurakunnilta, niin sä opetat suomalaisille tätä, sä opetat sitä, mitä sä opetat näille jotka ei Kristusta tunne. Koska hän on Aasian kulttuurin kasvanut, osaa niin yksinkertaisesti sanoa nämä asiat. Ja siksi mä lähetän häntä aina näihin tuntemattomiin saariin. Ja hän sanoi, että oli tämä Samiriman saari, joka ei halunnut ottaa häntä ja yhtä toista australialaista vastaan. No siellä saarelta kuitenkin tuli yhteen kokoukseen, mikä oli sitten meidän siellä Mindulo, meidän pääsarjossa noin 5-7 miljoonaa ihmistä. Ja hän tuli sinne sitten, sieltä tuli vastaavan vaan ihan uteliaisuudesta. Kun hän ei tietysti ketään noin on ja sille. Ja pastorin vaimo sai sellaisen hengen jysäyksen, että te tiedätte, mikälainen vaikutus vaimolla miehissä on. Niin vaimo ei jättänyt miestään rauhaa ja vaan se vaan ravisteli, että kyllä nämä täytyy saada tänne, kyllä nämä täytyy saada ja täysin pikkunalkuttamista. No viimein miehet antaa aina periksi. Ja sanoi, että olkoot nyt sitten, tulkoot nyt sitten. Ja niin heidät lähetettiin sinne Samiriman saarille, siellä joku 4 tunnin merimatka pienellä paatilla. Ja siellä oli oikeastaan aika iso kirkko ja se oli ihan täynnä, niin he tunsivat kyllä Kristuksen. Heillä oli hyvä opetus niin kuin tästä pelastuksesta ja muusta, mutta he eivät tunteneet Pyhää Henkeä. Ja kun hän sen tajus, niin hän alkoi opettamaan Pyhästä Hengestä. Ja ne ihmetellen sitten kuulivat, että kyllähän me nyt ollaan luettu Raamatusta. Ai se siis niin kuin toimii, siis nyt niin kuin, joo, kyllä, kyllä. Ja sitten ystäväni sanoi, että hän rukoilee, että Herra näytä nyt. Että se on niin kuin tätä päivää, mitä täällä apostolien teoissa oli. Ja sitten hän sanoi, että nostan nyt kaikki tässä seisomaan ja rukoillaan, että te saisitte Pyhän Hengen. Ja niin kuin ehti mitään sanoa, kuului humaus ja porukka kaatui maahan. Ja hän sanoi, että ei ikinä nähnyt mitään tämmöistä. 6 ihmistä oli siellä oven suussa, jotka ei kaatunut. Ja nuoret, jotka sanoivat nuoret, alkoivat puhumaan kielillä. Ja nehän innostuivat. Ja sitten hän meni niiden 6 luokse, että mitäs teillä on niin kuin, niin oli tullut sieltä toisesta seurakunnasta arvostelemaan. Mutta nälkä oli syttynyt heille. Ja sitten alkoi kutsuja sataa. Sitten avautui toinenkin saari, Kaluan saari. Ja juuri hiljaa, kun olivat siellä kuukaudessa, että kirkko toisensa jälkeen avautui. Että mekin halutaan tätä. Tämä on ihan niin kuin morsiamme kutsuhuuto, että Jumala niin kuin viimeinä avaa. Niin kuin kaikki nämä kanavat ja niin kuin ennalleen asettamisen vuosi. Ja se on ennalleen asettamisen vuosi myöskin meille. Te, jotka odottaneet näitä rukousvastauksia kauan aikaa, niin nyt niitä alkaa tulla. Ei me taivaassa enää tarvita, tiedäksä niitä. Meillä on kaikki siellä.
Me ollaan terveitä ja mä olisin kyllä hyvin hämmentynyt, jos siellä taivaassa olisi pyörätuolilla joku mua vielä vastaan. Niin mä olisin aivan sokissa sitä helvettiä, kun minä tässä joudun. Nyt on ollut väärä osoite. Me ollaan kaikki terveitä siellä. Me ollaan kaikki täytetty siellä. Ei ole masennusta siellä. Niin täällä maan päällä on se ennalla asettaminen. Täällä Jumala vastaa niihin sitkeisiin rukouksiin. Nyt on aika kiittää. Niin kuin tässä sanomassa oli, eikö morsian kiitä? Et mitä se semmoinen, että Jumala varmaan ihan niin nalkuttamiseen kyllästä, että voi jonka kuulua, nyt kyllä kuule, kun mä oon Arto Tuitturaisen puolesta rukoilua 10 vuotta. Pelasta. Kiitä jo. Kiitä, että se Tuitturaisen Taneli sieltä nyt viimeinkin tulee. Kyllähän Jumala on kuullut jo sun rukoukset. Jumalan työtarallisen paperi, että no nyt kun sä älyäis kiittää, niin tulis se leima tohon, että Tuitturaisen pelastus. Nyt se tapahtuu. Ja kyllä mä ainakin hermostun siihen, jos mun lapsi mää. Koko ajan. Mä oon kuullut jo. Eikö niin? Et ei ole vaan niin kuin sanoja ja ohjelmia ja tämmöstä, vaan tekoja. Eikö niin? Ja mä oon ihan varma, että moni täällä nyt ottaa niin kuin oikean suunnan, niin kuin oikean uskon suunnan. Ja vaikka olisit tullut monien hylkääväksi, niin Kristus ei koskaan hylkää sinua. Mä uskon, että täälläkin on niitä, jotka ovat kokeneet niin kuin hylkäämisen. Jumala vihaa hylkäämistä. Mutta Jumala on se, joka ei hylkää koskaan meitä. Eli vaikka kulkisit vastavirtaa vastaan, niin ole suomalainen, ole sitkeä. Älä välitä. Kulje sitä virtaa, mihin Jumala sinut haluaa kuljettaa. Ei se ole aina se, mikä suuri ja kaunis. Niin kuin tämä vanha rouva sanoi mullekin tuossa, mä ajattelin, että no niin, täällä niitä isoja ja hienoja julistajia käy tuolta megakirkosta jo silleen, niin mitä mulla täällä on asia? Mutta Jumala kun kuuli tämän, niin Jumala sitten ei välttä tätä vanhalle rouvalle sanoa. Niin sanoi, että Herra sanoo sulle, että ei ne isot sinne pöytyvän puhtaalle lähe. Eikä sinne Siljärvelle. Vaan minä olen nimenomaan laittanut sinut sinne, missä se todellinen kansa on. Aha. Niinhän sinä siellä slummeissakin kuljet. Olihan se Penihin siellä Manilassakin tässä. Muutama vuosi sitten isot hienot hotellit vuokrattiin näihin tiloihin, mutta ei sinne päässyt muuta kuin nämä diplomaatit ja ulkolaiset ja senaattorit ja niin päin pois. Eihän se köyhä kanssa, ei niillä ole edes varaa matkustaa lautalla Manila. Niitä on pärjättävä ihan niin kuin silleen, mitä ne nyt on. Jotkut eivät koskaan elämässään käyneet Manilassa, ei ne pääse sieltä pois. Niin niitä varten se evankeliumi julistetaan. Ja musta on aivan ihanaa, toisena jos mulla on pienlentokone, että mä matkustan niin toiselle saarelle, esimerkiksi niin kuin Mindorostanikin Palawanin saarelle, se on se tunnin matka, niin mä odotan sinne pienessä lentohallin, sinne yhtäkkiä se pomppaa jostakin vaan joku pastori, ja pitää saarna. Ja kansa kuuntelee. Sitten ne taputtaa. Ja sitten pastori toivottaa, että siunattua lentomatkaa. Mä ajattelin, että ei ikinä Suomessa kävisi tälle. Jos tuolla seutulossa yrittäisi puhua jotain, niin ei pääsisi kyllä sille lennolle. Voisi herätä jostakin todellisesta lepohuoneesta. Että me ollaan kauas poikettuneet niin kuin näistä todellisesta rohkeudesta ja evankeliumista. Ja siellä saattaa bussiinkin nousta joku paikallisen bussin, joku paikallinen pastori. Hän pitää palavan saarnan. Koko sen bussimatkan ja sitten kun saarna on pidetty, niin kysyy, että kuka täällä ei tunne Jeesusta ja kansa kuuntelee. Seuraavalla pysäkillä pois. Noniin, homma on hoidettu. Et tämän takia mä tykkään näistä filippiiniläisistä. Ne ei häpeä evankeliumin sanomaa, kun ne tulee uskoon, on sitten tosissaan uskossa. Ja ne lähtee heti julistamaan evankeliumia. Me ollaan taas semmoiselle, että kehtaiskohan nyt, mitähän nuo naapurikin ajattelee. Nehän voi olla, että mä olen hullu. Se kouluhan mua ennenkin. En mä mitään. Täytyy vaan antaa hyvä kuva.
Että mä oon vähän niin kuin semmoinen hienompi ihminen. Ihmisten suosiota, kun sinä etsit vain Jumala. Tai ihmisellekö pyydät olla mieliksi. Niin kuin sanotaan, että jos minä vielä tahtoisin olla ihmiselle mieliksi, en olisi Kristuksen palvelija. Että jos ihmispelko kontrolloi sinua, niin silloin sä palvelet ihmistä, etkä Kristusta. Että ihmispelko on se, joka sinun on heitettävä pois, jos sä haluat olla todellinen Jumalan palvelija ja tehdä hänen töitään ja hänen yksin. Kristuksessa ei ole pelkoa. Niin johan Suomessa lähti herätys käyntiin. Ei ihmiset tule teitä heittämään pois, jos sulla on Jumala täällä sydämessä. Sulla on Jumalan läsnäolo sun ympärillässä. Jumala antaa sanat sun suuhun. Jos et muuta osaa sanoa, saanko siunata? Vaikka ensimmäisellä kerralla tapahdu mitään, niin kohta alkaa tapahtumaan. Ole valmis sitten, kun tapahtuu. Mä oon aikaisemminkin kertonut tämän, musta on niin hyvä esimerkki. Että saatat, että aina oot rukoilla ihmistä, että mitä ei ole tapahtunut, mitä ei ole tapahtunut. Se yhtäkkiä joku aikspotilas parantui. Asut jossakin kerrostalossa, viidensä kerroksessa. Ja talomies tulee valittamaan, kun jumbojetti tuli tuolta Floridasta, on täynnä aispotilaita ja pidätte vähän meteliä, kun se jono on tuonne ulos asti. Ja missä täällä on Tiina Tuitovainen? Sillä on kuulemma semmoinen parantumisen vaihe. Jos et ole varustautunut, niin väsyt. Ja niitä riittää, koska puskaradio toimii kaikkein parhaiten. Mene tuonne Sallaan jonnekin piiloon metsämaan ja et saa sille hetken levätä. Heittäydyt vuoteelle siellä, niin kohta lattialaan, kun rätsähtii. Joku on kaavannut jo tunnelin ja sieltä tulee jo käsi, auta minua. Sen takia Jumala saa kouluttaa, että sitten kun sarankorjuu alkaa, niin sinä olet valmis. Eikö niin? Mä oon kerran, Jumala on ollut huumorintajoinen, niin mä oon kerran puhunut Siiville, etkä meillä ei enää ole sitä. Niin se vaan yhtäkkiä tuli kesken saarna. Niin, että vaikka sinä olisit, ja sitten tuli niin kuin ihmisen nimi, siellä Sallan korvassa ja metsässä kävelisit, niin sieltäkin minä sinut löydän. Ja sitten ihmiset vähän katsoivat, mitä se puhuu. Ja sitten mä niin kuin itse huomioin, mitä mä sanoin kesken saarnan. Sitten mä joo, anteeksi, jatketaan nyt tästä. Kun ei ollut mitään selitystä tähän. Niin ei sitä kulunut kuin viikko, niin eräisen kokouksen tuli sitten leidi ja sanoi, että hän oli ruopiotilassa. Ja hän oli mennyt Sallan korpeen sitten, vuokrannut metsämökin sieltä ja kävelemään. Hän oli juuri kävelemässä metsässä. Ja joku oli äänittänyt sen ja lähettänyt hänelle ja sitä ajatteli, että onko se Jumala olemassa vai ei. Ja hän kuunteli sitä siiriltä siitä kokouksesta. Ja siitä tuli se kohta, että vaikka olisit Sallan korvessa kävelemässä ja mä olin sanonut hänen nimensä. Ja siellä metsässä kävelisit, niin et minua pakoon pääse. Niin hän tuli uskoon. Tässä se Sallan korvassa kävelevä nyt on. Mikään ei ole sattumaa. Että jos luovutatte itsenne, että jos mä sanon täällä vaan omituisia asioita, niin ehkä se liittyy johonkin. Eli monet työt ovat lähtöisin joidenkin henkilöiden hyvistä tarkoituksista, mutta ne ei välttämättä ole lähtöisin Jumalasta. Ja monet kuluttavat koko elämänsä tehden sitä, mikä ei ole heille tarkoitettu. Ehkä se on vain ihmisten vuoksi. Ja se voi olla jopa heidän hengellinen työkenttänsä, joka vaikuttaa pyhältä, mutta itse asiassa tätä henkilöä ei koskaan ole kutsuttu tähän tehtävään. Et sanotaanko nyt näin, että hän vain lähti siihen, koska luuli sen olevan uskoon liittyvä. Ja voihan joku olla jopa joku traditionaalisen seurakunnan tai kirkon pappina olematta edes uskossa. Tämä on hyvin tavallista täällä Suomessa. Leipä pappi, niin kuin sanotaan. Joku toinen voi olla pastorina, mutta hänet on mahdollisesti kutsuttu Jumalan taholta lähetyskentille. Niin sitten hän palaa loppuun, koska hän ei ole oikealla kentällä. Tai sitten evankelistaksi, koska hän ei ole oikeassa kutsumuksessa ja kutsumustyössä. Että joka tuntuu niin kuin semmoilta, että niin kuin se istuisi hänelle. Ja siksi sitä vedetään omin voimin. Ja nämä omat voimat kuluvat pian loppuun. Että tämä ei myöskään tarkoita, että jatkuvasti kieltäydyt niin kuin sinun mielestäsi ala-arvoista töistä. Sillä Herra niistä ala-arvoista töistäkin kouluttaa sinua johonkin, eikö niin?
Jos emme joskus koskaan tehdä mitään, niin me ei koskaan opita mitään. Niin kuin jotkut miljonääriliikemiehet ovat sanoneet, mä kerran kysyin yhdeltä miljonääriltä, että miten susta on tullut niin tämmöinen, että rahaa vaan niin tuntuu tulevan, sun business niin menestyy. Vai miten? Mä oon tehnyt 3 konkurssia. Mä opin niistä. Me opitaan joka päivä jotakin. Ja kaikki lähtee se pienten alkujen päivistä. Ja jos Jumala on kutsunut sinulta pieniin asioihin, niin sinä täytät sitten sen. Ja sinä olet onnellinen ja tyytyväinen siinä. Ei tietysti kaikkia kutsuta tuonne slummeihin tai kaatopaikalle. Ja joskus Jumala on sellainen, että hän ei aina näytä, mitä sinusta isona tulee. Ja mä oon kiitollinen siitä, että hän ei näyttänyt. Mä viihdyin hyvin mun ammatissani, mä kuvitin kirjoja ja mä rakastin sitä, siihen mut oli koulutettu. Ja jos Jumala olisi näyttänyt ihan uskoa alkuaikana, mä vielä silloin olin näissä maallisissa tehtävissä, että minä lähetän sinut slummeihin ja kaatopaikalle, hautausvaihinkin voi vielä lähettää, niin arva olisiko lähtenyt. No en varmasti. Joskus vuosia sitten niin eräs vapaakirkon evankelista vasta uskoon tullut, niin menin eräisen maaseutuun taloon. Siellä oli isot tällaiset tuvat, missä vietettiin, oli vietetty 40 vuotta jotain kokouksia. Siellä oli kaikista uskontokunnista pappeja ja muita. Ja minä uteliaisuudessa sitten pääsin sinne mukaan vasta uskoon tulleena ja seurasin siellä, mitä nämä isoiset tekevät hyvin uteliaana. Niin sinne tuli tämä vapaakirkon evankelista, joka nyt on jo taivaan kodissa. Ja hän tuli minun luokseni ja sanoi, että kiire tulee Jumalan asioilla. Että sinä tulet vielä lentelemään pienkoneella. Koneella, hyvä kun pääsis isonkin lentokoneeseen. Ja sitten hän jatkoi, että Jumala lähettää sinut evankeliumin viemään sellaiseen maahan, jossa on oikein leveänenäisiä, tummaihoisia, käkkärätukkaisia ihmisiä. Heti tuli vastamyrsky. Mä sanoin, että kiitos. Ja ajattelin, että Afrikkaan minä en lähde. Ja mä ajattelin, että minä olen kuin Joona, minä ostan matkalipun seuraavaan valaseen, joka lähtee päinvastaiseen suuntaan, mutta Afrikkaan en lähde. Ja kun en Suomessakaan halunnut olla, mä olin jo asunut monissa maissa, että enemmän ehkä kuin Suomessa, niin mä koko ajan katselin, mihin mä voisin mennä. Ja sitten tuli ne impulsit Australia. Se on tarpeeksi kaukana Afrikasta. Siihen vaan matkalippu. Ei tarvitse Afrikkaan mennä. No sitten kun astui lentokoneesta alas Sydneyn lentokentälle, ensimmäinen ryhmä, joka tuli vastaan, oli oikein leveänenäisiä, tummanhioisia, käkkärirukkaisia ihmisiä. Tuli sellainen peljästys, että onko kone kaapattu ja vahingossa, niin kuin Joona. Joona otettiin ihan toiseen maahan, että ei tämä voi olla totta. Mulla oli edes ystävä siellä vastassa, australialainen Mrs. Stanton. Ja vielä vapisivisti, että onko tämä nyt sinne? Ihan varmasti on sinne. No mitä sä tuommoista epätit? No kun täällä tuli turisteja ilmeisesti vastaan. No, mitä turisteja? No, niitä oli. Tuolla semmoinen leveänenäisiä. Oi, australialainen aboritseja. Nehän omistaa tämän maailman. Huhku helpotti. En ollut vaivautunut tätä ottamaan selvää, että siellä semmoisia. Ja kukaan eikä kenelläkään ole niin leveä nenää kuin australialaisella aboritseella. Se on kyllä tosi leveä. Vaikka oli tullut jo vuosia sitten tämmöinen profeetia, niin Herra toteutti sen tällä tavalla. Ja silloin mä tajusin, että mä oon tullut oikeaan maahan, vahingossa, vaikka piti mennä Afrikkaan. Ja siitä se sitten lähti. No ei tietysti heti, että oli sitä ihmettelin, että mitä tässä nyt on. Yksikseni siellä ihmetteli ja rukoili, että tänne tultiin töitä tekemään eikä mitään tapahdu. Ja en tuntenut ketään, en tuntenut ketään uskoa, ettei mitään seurakunnista. Mä ajattelin, että tämä on ihan hölmö idea. Täydellinen hölmöilyn huipentuma. Koko maa oli ihan tämmöistä tuntematonta erämaata. Ja kun se polvillani rukoili, mä sanoin, että Herra, mä olin ollut jo 2 viikkoa puhumatta. Australiat puhuu semmoista englantia, että niin perunan suussa toista puolelta, niin mä pulvetin, että kukaan hulka ymmärtänyt sitä. Ja mä sanoin, Herra, mä oon puhelias ihminen. Minä räjähdän, mulla on kupla otsassa, jossa mä saan puhua. Mä en tunne täällä ketään.
Herra, auta mua, mä en kestä enää. Kyllähän tämä naisihmiset ymmärtää tämän oikein hyvin. Ja mä kuulin silloin äänen, joka sanoi, että mene viereisellä asemalla. Ja minä heti sijoppasin laukkuun, niin oli 2 kilometriä matkalla juoksemaan sinne kuin kilpahevonen. Odotin, että siellä koko seurakunta odottaa, koko laituri oli tyhjä. Ja juuri kun mä nousen junaan, mulla ei ole siis aavistustakaan, mihin mä menen. Mä ajattelin, kai tämä johonkin menee. Niin se oli pikkuasema, siellä ei myyty näitä lippuja. Niin mä kuulen, että siellä on ihan selvä Kymenlaakson murretta mun takana. Ja mä katsoin, niin siellä oli aikuinen tyttö, josta oli hänen äitinsä. Mä syöksyin suorastaan heidän kimppuista. Ootako Kymenlaaksosta? Mäkin olen syntynyt siellä. Ja he vähän pelästyivät, että no hyvän aikaa, siellä on, se on kuitenkin suomalaisia tietysti. He. Ja lyöttäydy heidän seuraansa ja kutsuin itseni heidän kylään. He asuvat siellä sitten muutaman korttelin päässä. Ja heillä oli joku tämmöinen vuosijuhla, en nyt muista mikä se oli. Ja tämän vuosijuhlan kunniaksi siellä oli sitten miniä ja anoppia ja oliko heillä nyt 7 lasta ja ne oli kaikki aikuisia ja niin päin pois. Ja sekin houkutteli, että heillä oli sauna. Ja juttelin siellä ja sitten kysyivät, mistä mä tulen ja mitä mä olen. Ja helmöksessä tietysti sanoin, että on uskova. Ja sieltä nurkassa oli semmoinen vanhempi mies, hyvin kalpea sairaan näköinen, sanoi, että ei täällä kuin kaharallaisia suomalaisia, helluntaalaisia ja suomiseuralaisia. Ja niitä helluntaalaisia minä en siärä. Eli alku ei ollut kovin hyvä. Ja mä ajattelin, että no nyt meni kaikki piparit tällä pellillä sekaisin. Että ei mun enää kannata puhua mitään. Ja mä ajattelin, että no ei ne enää kutsu mua koskaan tähän kylään, kaikki on pilattu. Niin minä yhtä hyvin voi tässä julistaa Jumalan sana. Hällä väliä niin mä sitä nopeasti niin kun julistin, että mitä mä oon ja mitä mä teen ja pyhästä hengestä ja kaikki tuli sinne sanottua. Ja sitten se mies siellä nurkassa sanoi, että minä en kyllä usko tuohon noin. Minulla on annettu 3 kuukautta elinaikaa ja minulla on verisyöpä. Mä sanoin, no sinähän on oivallinen ehdokas sitten. Jumala parantaa. No ei paranna. Mä sanoin, uskotko sitten, jos Jumala on sanonut parantaa? En usko. Mä sanoin, no minähän kuitenkin rukoilen sen puolesta. Meni hänen luoksensa, että ja Jeesus Kristus on sinun parantajasi. Aamen. Ja nyt mä lähden. Ja ajattelin, sitten ei koskaan tapahdu enää mitään. Ja olin julistanut yhden perheen tytölle myöskin sitten yksityisesti. Ja hän pisti kovasti kappoihin. Ja mä ajattelin, että pitikin pilata nämä ainoat ystäväkontaktit, jotka nyt sitten tuli vielä suomalaisia. No sitten seuraavalla viikolla soi puhelin ja minut kutsuttiin heille kylään. Mä ajattelin, onko ne ihan kaheleita. Ne kutsuivat kylään tämmöisen henkilön. Ja mä sitten kysyin, että se oli se rouva, jolla mä olin todistanut. Ja mä sanoin, että siis sä ihan tarkoitat, että mä tulisin kylään. No joo. Tiedätkö kuule, että isä parantui. Tällä tytär tuli uskoon, sitten tuli toinen tytär uskoon, sitten tuli 2 vävyä uskoon, sitten tuli anopit uskoon, sitten loppujen lopuksi tuli kaikki uskoon, ja niin oli oma seurakunta. Perheen äiti sinnitteli 10 vuotta, mutta onneksi tuli uskoon. Mutta hän asui sitten, ja me asuttiin muualla, ja hän asui toisella. Jumala olikin huumorinta, ja mä vielä tämän kerron, että mä sen ensimmäisen uskoon tulleen tyttären kanssa rukoilta, että Herra, lähetä vaikka enkelisi tälle äidille. Niin sitten se uskoo. Ja Herra teki just niin kuin lapselliset ihmiset pyytää. Ja tämä tytär sitten soitti mulle seuraavana päivänä, että joo, kyllä Herra lähetti enkelinsä. Niinkö? Tuliko se uskoon? No kun tässä kävi vähän sillä tavalla, että äiti oli makuuhuoneessa ja semmoinen valtavan kirkas valopallo ilmestyi sille. Äiti pelästyi, haki varsiluudan keittiöstä ja sanoi, että menetkö siitä? Ja äiti sanoi, että lähtihän se. Joo. Mä haluan nähdä tämän enkeli, jota on varsiluudalla heilytetty. Mutta Jumala kuitenkin kuuli rukouksen. Me ollaan jälkeenpäin tätä monta kertaa naurattu. Että ei kaikki aina meidän suunnitelmien mukaan toteudu. No joo, eiköhän tässä nyt sitten ole tullut kaikki.
Et me ollaan tässä nöyryyden koulua kulkemassa ja oppimista ja kaikista asioista ja olemaan myöskin auktoriteetin alla seurakunnassa, eikö niin? Jos ei me osata seurakunnassa olla auktoriteetin alla, niin eihän me osata sillä Jumalan auktoriteetin allakaan olla. Se on semmoinen uskon koulu, koska siinä opitaan. Sitten Jumala voi uskoa sulle paljon enemmän, kun sä suostut tekemään niitä pieniä asioita. Se on sitä harjoittelua, niin minäkin joudun harjoittelemaan pienistä asioista. Ja jos täällä ei joku vielä tunne Kristusta, niin nyt olisi hyvä laittaa asiat kuntoon, koska hääkellot soi jo. Sitten on turha ihmetellä, että kun porukka lähti tonne ja saa hienot valkoiset vaatteet. Voihan siellä olla valkoisia farmoreita, en mä tiedä, taivaassa. Ehkä värillisiäkin. Ja sinä jäät tänne. Että joo, kyllä mä sanon, mä kuulin. Mutta mä uskon. Mä uskon, että tänne jää moni, joka ei ole valmistautunut. Eihän siellä Raamatussa turhaan sanota viidestä tyhmästä ja viidestä viisaasta neitsyöstä. Siellä ei ole mitään turhaa. Ei mitään. Niin pidetään huolta ainakin itsessämme, että meillä on häävaatteet tahrattomia. Että jos on jotakin syntiä, niin pyritään pois siitä. Ja muistetaan, että Jumala puhdistaa meitä koko ajan. Eli tämän halusin sanoa, jos noustaan ylös.